Siinä olisi vähän uusia ja vanhoja silejä. Tuli vaan sellainen homma mieleen, että kun näissä on nämä siemenet ja nämä on näin pieniä, niin ne on ikävä putsata, jos ei halua niitä siemeniä, kun ne jää hampaankoloja joka paikkaan. Pitäisikö keittää nämä, jos saisi mennä pehmenemään nuo siemenet? Onkohan huono idea? Tulee kyllä sellainen kärry, että silmiä kirvelee. Tää tosta vähän kantta päälle. Täytyy kokeilla keittää nää, niin olisi mukavampi käyttää ruuan sekaa. Täytyykin kokeilla muuten. Täytyykin kokeilla keittää noin silit tosta. Ei näky paljoa, mut tulee syötyä ne nopeammin. Keitetään tosta vähän vettä, niin tulee nopeammin. Rupee nopeammin kiehumaan. Tää on hyvä tää veden keitin. Nää on vanhoja silejä. Tulee syötyä. Kaikki talteen. Siinä on vähän nuudelia vielä. Saat sili ja nuudelin sekaa sitten. Nam nam. Ja jauhelihaa tietysti. Tässähän on jo vielä kasvamassa, mutta ennen kuin nää nyt tässä kypsyy, niin menee jonkun aikaa. Tää on kyllä parhaan makunen chili nuudelien kanssa. Nää on vähän kitkeriä, mut jos se maku siitä vähän pehmenis, kun nää keittää. Kokeillaan. Vai meneekö viduiksi? Kokeillaan keittää huvikseen nää chilit. Jos niistä tulisi vähän maukkaampia. Pistetään tuohon porisemaan tunniksi. Tunniksi keitettä. Pistetään kansi päälle, ettei tuu. Muuten voi kohta yskittää ja silmiin rupee kirvelee toi vesihöyry. Onkohan koko kämppä kohta höyryssä? Saas nähdä. Käykö silmiin ja kurkkuun? Rupee yskittää. Keitellään näitä tässä nyt puoli tuntia ainakin ja katsotaan kun pehmenee. Pehmenee. Sittenhän ne on valmiita. Iloisesti kiehuu. Mä ei toinen pahemmin yskit. Täällähän onkin. Tulee hyvät käryt. Oi. Olisko nää jo pehmeitä, kaadetaan ne tonne. Eiköhän ne oo jo. Pehmeitä. Joo, nyt nää on täältä. Mukavampi syödä, kun on pehmeitä. Pistetään ne tonne.
niin. Siinä. Ei muuta kuin nauttimaan. No niin, tehdään sitten tätä chiliherkkua. Chilinuudeliherkkua, tosta vähän näitä chilejä laitetaan tänne. Olisiko toi hyvä määrä? Olisiko sopiva määrä? Saiskohan näitä pikkasen pienennettyä? Pikkasen pienennettyä. Saksilla tästä äkkiä. Chiliherkku, nuudeli. Nuudeliherkkua tulee, ai. Bileet kielen päällä kohta. No, hyvä se on. Suhtaa tällaista Reevan nuudelia laitetaan sitä tonne. Siinä vesi rupeaa kohta lämpiämään. Tätä ei viitti tätä öljyä laittaa. Tää ei ole hyvää. Tää voihan se olla hyvää, mutta turhaa rasvaa. Nää jauhepussit kannattaa laittaa kyllä tänne joukkoon. Antaa hyvää makua. Tulee tällainen pyöräilijän annos, kevyt ja ravitseva annos, kaksi pussia saa vatsan täyteen. Jaksaa taas eteenpäin. Noin. Sitten täällä on vielä keitettyjä vehnänjyviä. Näitä on hyvä laittaa tänne lisukkeeksi vähän. Nää on erittäin hyviä ja loistava lisuke. Tällainen luomu ateria jyvä vehenä. Suosittelen kokeilemaan. Tää on nopeaa ja helppoa ruokaa ja ravitsevaa ja terveellistä ja kuituja on paljon tällaisessa vehnäjyvässä. Nuudelista saa vähän sitä hiilihydraattia, mitä tarvii, että jaksaa. Oho, nyt vähän roiskahti taas. Vähän meinaa roiskua välillä. Se on ihan normaalia, vähän roiskuu. Välillä vähän roiskuu. Joo. Tästä tulee loistava ruoka. Pistetään tuohon vielä. Ei polta sormia. Nyt se jo kiehuu iloisesti.
Sitten vaan nämä kaadetaan tänne. Onnistuuko? Noin. Ei muuta kuin nauttimaan. Reilu annos. Jauhelihaa pitää olla, muuten tää ei oo hyvää. Jauheliha on pohjalla ja vehnän jyviä vähän siihen. Siliä. Sili on tärkeä ainesosa tässä. Ei muuta kuin ääntä kohden. Nam nam.